Morotube, tänään mä kerron ja näytän todisteita siitä, että Dinomies on skämmeri. Elikkä siis Dino on skämmännyt yhdeltä tyypiltä 4DL. Elikkä skämmää. Kertokaa tämmönen sitten Growtopia, että Dinomies skämmää. Voitte vaan nähdä, kun se skämmää. Mitään näitä teet ihan hetki tupen. No niin, nyt jatkuu. Ymmärrätystyö. Kattokaa nyt. Niin on sunkaan, niin. Tässä on yksi mun kaveri, ei oo turun tullut paitsi. No niin, kattokaa. Niin, siellä ruudun takana, katsokaa tarkasti. Kattokaa. Tuossa ilmeisesti on 4VL. DL. No joo. DL siis. Ja että se trustaa niitä, eli testaa. Mut oikeesti se skämmää. Kun toi on antanut ne, niin Dino värnää sen. No laite katottukaan. Miksiköhän se teki täs haava? Se on kyllä. Ihan just se tulee. Ottakaa minkä verran tullaan Dinoa ja 70 000. Vahvia niin, maksimi Kattokaa nyt tarkasti. Nyt tossa on 4DL. Nyt. Noin. Siinä meni. Skämmi. 400 VL. Mutta ei elikkä 4. Muistakaa jakaa tätä tubella. Itse kuvaamista mä katson tän YouTubesta. Joten turha ruveta väitään, koska mä paljastettiin mä katson YouTubesta, niin turha ruveta väittää, että mä oon paska tyyppi. Growtopia mut skämmittiin oikeesti. Morotube, se oli tässä tää video. Joten nyt on Ensi videossa voidaan pistää ehkä facecam. No jos mulla se toimis. No toimi. Ei. No puhelimella ei pysty. No ei. Meidän tabletilla kyllä pystyis. Hei, pelaa tietokoneella, Karovi. Pistä sun facecam siihen. Pistä se, sitten liikuttelee tälleen hassusti. No moikka, se olisi tästä tää video, joten moikka. Moi Jens! Ja nähdään ensi videon parissa. Moikka!